Tässä on mun kaunis mekko. No niin, mä nyt oon nähnyt mun hameen. Mun mekon, anteeksi. Shashahari. Mä oon nähnyt mun mekon. Mä olen itse tyytyväinen. Näyttää hyvältä. Ja sit jos mä itse jotenkin laittaudun, se näyttää paljon paremmalta. Mutta nyt mä oon valmis. Olen erittäin tyytyväinen. Erittäin tyytyväinen. Reaneksi sä jaksat minua? Mä näen. We are ready, ready. No siis. Tänään on 8. päivä. 8. päivä elokuuta, joo. Ja mehän siis palataan kotiin tiistaina. Tänään on 8. päivä, koska häät on 9. päivä. Niin. Sano. Täti, Sano. Me mennään ottaa kappu, me viedään niitä iskälle. Juuri näin. Joo, mut joo. Täti, Kang. Ni Naga chapeau. Why? What do you want? No. Me saavuttiin nyt kotiin. Ja mä nyt on täällä kunnes minä nukkumaan. Tai mä en tiedä mennäkö nukkumaan, koska ihmiset on niin innostuneet, koska huomenna on häät. Huomenta ja tervetuloa uuden videon pariin. Tai siis tähän samaan videoon mitä on tässä on kuvannut eiliseltä lähtien. Siis hääthän on siis tänään. Kello on lähes 7. Mulla on vähän myöhässä. Mutta me mennään siis nytten. Me mennään laittaa meikkiä. Kukaan ikinä ei ole koskaan laittanut meikkiä. Ja mulla ei ole ollut pitkästä aikaa sellaista meikkiä niin kuin moneen vuoteen. Niin saa katsoa miltä tämä meikkialko näyttää. Mä kävin eilen laittamassa mun tukkaa sille kihartamassa tätä. Mutta nyt tää on vaan mennyt vähän pilalle kun mä oon tässä niinku nukkunut. Tälleen mennyt vähän pilalle. Mä en tiedä. Saa katsoa jos siellä, sinne minä ollaan siis nyt menossa, niin jos joku laittaa mulle meikki, niin jos joku olisi myös samalla, niin vaikka kihartaa näitä, niin sitten olisi paljon parempi, mutta joo. Tänään kyllä on tosi pitkä päivä. Eilen me nukuttiin joskus 3 ja mä heräsin 5. Niin joo. Katsokaa mun kaksonen. Nyt mulla laitetaan meikkiä. Mulla ei ollut pitkä aikaa kulmakarvat, mä en tiedä mitä odottaa ja mitä ei. Mutta mun meikki on laitettu. Mä en tiedä miltä mieltä mä oon. Mutta mä oon laittanut monen vuoteen paljon meikkiä. Sentään mun naamassa nyt värejä. Täältä on näin. Niin. Mä näytän täältä. Mä tykkään erittäin paljon. Ainakin nyt kun mä näen niinku valosta, tiettekö te? Mutta ei näyttää mitenkään muuta. Tässä on kurittu pidevä. Eli siis meidän
Juhlat häät alkaa ihan kohta. Mä näen tän täältä. Vitsi, tää on niin huono toi valo. Mä koitan kuvata niinku se koko aika, kun me ollaan salissa. Jos on mahdollista, niin mä kuvaan, mut jos ei, niin sitä ei cannot. Mä en kestä. Yes, good day. Hi guys! Seros här. Vi är på Bryrup. Är det han som har Bryrup? Han heter Oskar. Abiwacu nanjye watwaje Oskar Imana yarga atambuke maze amushimira amushikize impano zamuteguriye. Nyt meillä on ruoka-aika ja mä syön. Sen jälkeen alkaa toinen eri tapahtuma kuin tämä, mutta tämän kaltainen on. Meillä on laitettu mekot, me ollaan laitettu siis mekot ja nää on ne, mitä käytiin laittaa ompelemossa. This is a video. Go far. De la misma tästä tuli tällainen video, mistä mä en puhu mitään, en keskustele.